Miettikää sitä, että eilen aamulla, kun me tuli duuniin 9 aikaa, tai mä tuli 8:30, mutta tuolta tuli sitten 2 kaveria 9:00 sisälle. Ne oli ollut jo 7 täällä pihalla ja ne oli tullut Joensuusta asti, koska näiden videoiden innoittamana on JDM-autot alkanut kiinnostaa ja äijät halusi tulla paikan päälle katsomaan autoja. Kävi katsomassa autoja, pyörähtää tässä ja sitten lähti takaisin Joensuuhun päin. Kelatkaa, miten pitkältä matkalta tulee katsomaan näitä autoja. Ihan vaan, että tulee pyörähtää ja lähtee sitten takas. Hei, isot respekti täijälle, että jakso käydä täällä asti ja toivottavasti nähdään joissain merkeissä sitten joskus uudestaankin. Mulla on tässä nyt 30 minuuttia aikaa, niin mä tästä irrotan tän lokarin. Sitten otin ruuvin tuosta helmasta pois ja tuolta oven puolelta kanssa ruuvit otettu vekeä, niin sit mä saan helmaa tosta vähän raotettua. Ja sit mä otan tuolta noin 2 pulttia irti. Pultit mä tosta nappasin vekeä. Ja tämähän vaan lähtee tästä sitten nostamalla. Noin. Se ei ollut sen vaikeampi homma. Tästä nyt lähinnä sitten irrotan tän listan. Siellä ei oo mitään klipsejä, siellä vaan semmoset ohjurit. Ja tosta vaan sitten teipit pois ja tulee uusilla teipeillä kiinni. Tulee sitten tohon lokariin. Laitoin sitten tänne reunoihin tätä teippiä, et suojaa sitten tota maalipintaa, jos ei toi nyt istu täysin. Ja sit mä sovitan tota paikalleen. No niin, nyt mä ton jotenkin sovitin tähän. Se on vaan parilla pultilla kiinni. Tätä joutuu sovittamaan enemmän mitä toista puolta. Tänne puolelle jää rakoo. Niin pitää katsoa saaks tuolta sisäänpäin, että tää jää täältä vielä hyvin. Niin Sitä sitten tuossa torstai aamulla kans väsään kun ehtii. Nyt mulla ei oikea aikaa kun duuni alkaa ihan justiinsa. Nyt olisi torstai aamu ja pääsit tekemään autoa ja meille tuli eilen vaihosta. Tämmönen harmaa BB, tää on siis ilmajousitettu. Näitä ilmajousitettu ei oikeastaan oo montaa. Nyt se on tässä ylhäällä, mutta laitetaan se tosta alas. Nyt se rupee näyttää vähän paremmalta. Nyt se olisi niinku kentässä. Siinä on kyllä ihan päheä peli ja sisältäkin tätä on niinku laiteltu. On vedetty tonne, onks tää nyt jotain reinokuosia vai mitä tää tämmönen. Mageel kuosil kattoverhoilu ja paneelit ja näyttää kyllä ihan hyvältä. Hieno on. Ite rupeen nyt chaserin näitä lokareita sovittaa vähän paremmin tähän ja katsotaan sitten, että millaiselle mallille saadaan ne tossa. Ja sit pitää varmaan miettiä kiinnikkeitä tolle välijäähdyttimelle. Eli tehdään sinne kiinnikkeet, että se on sit tukevasti siinä paikallaan 3 kohtaa. Tällä hetkellä se roikkuu vaan 1. Mut katsotaan, mitä kaikkea tän chaserin kanssa tullaan nyt tekemään tässä aamulla. Tossa mulla tosiaan noin ahtoputket nyt roikkuis ja tossa toi väliäähdytin. Sit tosiaan kävin hakemaan tuolta Stirvelin automaalikaupasta tätä Mipan 2K-spraylakkaa ja saadaan sitten paljon kestävämpi pinta siihen. Ja seuraavaksi mä rupean sitten lakkaan noin putket ja sitten väliäähdyttimen noin ulkopinnat, eli käytännössä noin reunat ja sitten on päällisen. Aika pitkälti nämä kaikki tulee piiloon, mutta saadaan sinne silti vähän kestävämpää pintaa. Sitten mä rupean tästä vaan metämään lakkaa tuohon päälle. Nyt olisi niinku ensimmäinen kerros vedetty ja sit mä ootan 10 minuuttia ja mä vedän toisen kerroksen uudestaan. Sen vertaa mä tässä nyt ajattelin, että mä en laita nyt näitä lasikuitulokareita tässä vaiheessa. Katsotaan jossain vaiheessa, jossa intoa lähtee niitä enemmän sovittamaan ja näin. Se istuvuus ei ole niinku täysin semmonen 100-prosenttinen ja mun mielestä se on paljon cleanimpi sitten, että mennään näillä peltilokareilla alkuperäisillä. Ja se istuvuus on niin paljon täydellisempi. Mä haluan, että lokari kumminkin istuu tohon sillä ei, ettei se jää mistään raottamaan. Ja kaikki niin kuin soveltuu, mitä kuuluukin. Niin menen näillä alkuperäisillä lokareilla nytten. Leikkasin täältä pokkausta vielä pois. Siellä oli vankeloitu sitä jonkun verran, mutta mä leikkasin siitä ylimääräiset, niin mahtuu sitten enemmän rengas liikkumaan siellä. Ja täällä ylhäällä, kun on toi säädettävä tukivarsi, sen mä tältä puolelta säädin niinku ulospäin, eli rengas on enemmän sitten suorana. Mä en tiedä miten hyvin tästä nyt hahmottaa, kun rengas on vielä ilmassa. Pitäis laskea auto alas. Ja pitää katsoa, että miten nämä vanteet nyt soveltuu. Nää taitaa olla aika leveet tänne eteen. Ne tulee
tulee ehkä aika reippaasti ulospäin, tai sit tarvii sitä venykumia. Pitää katsoa, kun tiputtaa sitä tosta alaspäin, että miten se istuu. Katsotaan, miten se istuu. Mä koitan nyt näillä alkuperäisillä lokareilla ja renkaalla pelata. Eipä siinä oikeastaan sen suhteen nyt enempää. Katsotaan, mitä noilla sitten tekee, että haluatko niitä käyttää tossa tulevaisuudessa vai ei. No niin, otin tonkit tosta pois nyt ja laitan sitten torkkiksen sinne tilalle. Joo, eli tosta nyt 4 pulttia otettu irti tosta yläpallonivelen tukivarresta. Sitä pystyy sit säätämään sivusuunnassa siinä. Ja nyt mä säädän tätä niinku ulospäin. Vähän kyllä jännittää, että miten ulos noi vanteet nyt jää, mutta ainahan niille keksii ratkaisun. Mä ne putket nyt vedän ihan niillä liitoksilla, mitä se oli tossa. Jossain vaiheessa voi miettiä sitten, että tekee noin ahtoputket tosta sitten hitsaamalla yhteen. Sitten kun löytyy rahaa laittaa siihenkin enemmän, niin ne voi sitten hitsauttaa yhteen ja sitten maalata uudestaan. Vielä niillä liitoksilla, mitä se oli siinä, niin hyvin se olisi kulannut. Täällä on mulla silikoniletkut eri koossa ja sitten tässä on näitä kunnon kiristimiä. Tää on näillä sitten kunnolla kiinni ja tukevasti. Tuolla sitten lisää vielä. Seuraavaksi mä voisin laittaa ihan ajovalo paikalleen. Missäköhän mun kameran jalka on? Sä otettu jotain videoa, kun itse tekeekin jotain. No niin, nyt mä oon ottanut auton pukeilta pois. Mulla on umpiot paikoillaan ja sitten välijäähdyttimen mä kiinnitin tohon. Välijäähdyttimellä mä tein tänne taakse. Mä en tiedä näkeeks tosta. Tänne runkopultin väliin mä laitoin tommosen vahvikkeen. Ja se menee tonne välijäähdyttimen kiinnitykseen. Ja tosta tulee tommonen 90 asteen kääntö. Sitten se on täällä ylhäältä kiinni. Ja sit sama homma tää toiselta puolelta. Eli nyt se on niinku tukevasti siellä kiinni. Ja sit kun putket vielä tulee kiinni, niin sekin jollain tavalla pitää vielä. Mut nyt se ei heilu niinku se aikaisemmin tossa oli. Nyt se on niinku kiinni siinä. Väliäälytin saa nyt kuivua kunnolla ja sitten putket saa kuivua kunnolla. Ne on tuolla kuivumassa ja sen jälkeen mä laitan niitä sitten kiinni ja sitten auto on taas niinku liikuteltavissa. Kello vierähtääkin niin nopeasti, että 4 tuntia on tässä aika lailla mennyt ja tunti on vielä, niin sitten kello on 9, mulla alkaa duunipäivä, niin katsotaan teinkö nyt jotain vielä vai siivoks mä kamat tästä ja rupeaa pikkuhiljaa tekemään työhommia. Heittäkää ihmeessä vähän mielipidettä, että onko se parempi tälleen vai miten se aikaisemmin oli, niin nyt aikaa sen verran paljon, että nyt rupeaa työhommia pariin. Nyt olisi työviikko ohi ja nyt on vapaa viikonloppu, mutta mä oon silti tähän työpaikalla, koska me tultiin Inkakaan peseen aikaa, eli parisuhdeaika lähtikin tälleen käyntiin. Tosiaan toi Crowni pestii tossa ja Jere sinne kolvaa ton soittimen liittimen kiinni, että saadaan sinne 2D:n soitin. Ja sen jälkeen me lähdetään Inkakaan tonne Jumboon ja pyöritään siellä hetken aikaa kaupoissa. Ja sen jälkeen ollaan tuolla Flamingolla yötä. Käydään tossa illan aikaa sitten myös keilaamassa ja katsotaan sen semmoista. Mutta ihmetellään sitten lisää. Ei ollut valmista sarjaa, niin tehdään itse. Jere vääntää siitä liittimet sinne kiinni ja Hinka vetelee tuolla vähän talon biilarkarkkeja. Se olikin varsin mielenkiintoinen prosessi. Se ei ollutkaan ihan, että johdot vaan juotetaan yhteen. Mut nyt siinä olisi tuo näyttö kiinni. Tää oli mulle Previksessä. Ja tuohon chaseriin mä tuossa aikaisemmin sovitin. Ja nyt se laitettiin tuohon. Ja se on toi CarPlay-soitin, mikä mulla tuossa aikaisemmin ollut. Siitä alkuperäisestä levysoittimesta, mikä tässä oli, ajattelin, että sen kehyksen tekee tuohon. Eli leikkaa se auki siitä ja sopivaksi. Ja sitten laittaa tuohon ympärille. Mut siinä se nyt toisi aika lailla ja sai siihen ton soittimen ja saa sitten suoraan Bluetooth-musiikkiin kuulumaan. Ootko nyt tyytyväinen? Inka pitkään halunnut niin kauan kuin tuo auto ollut. Tuo FM-lähetin ei oikees kulaa näissä silleen miten haluis. Tai sit on vaan paska lähetin. Mut nyt siellä on ihan Bluetooth-soitin, niin voi olla muija tyytyväinen. Viimeksi oltiin täällä samassa kerroksessa. Mikäs numero meillä nyt onkaan, niin käydään tsekkaa huone. 550. Päädystä asti oikein. Tää on niinku ihan reunimmainen huone. Ei ainakaan seinänaapureita. Ei oo seinänaapureita. Käydään kattoa. Minkälainen huone tällä kertaa? Kengät pois. Tää on kyllä tosi tyylikkään näköinen. Saatiin ihan hammeellinen kylppäri. Eiköhän tässä nyt yhden yön vietä.
Jätetään nyt kamat tänne ja me lähdetään käymään vähän jouluostoksilla. Katsotaan löydetäänkö jotain. Sen jälkeen mennään 6 aikaa tuota keilaamaan. Kello tällä hetkellä 23:04. Kuudelta meillä on varattu keilarata ja käydään keilaamassa. Ei ole Inkakaan kahdestaan vielä koskaan käyty. Ja kavereiden kesken ollaan käyty, mutta nyt on eka kerta kahdestaan. Asuatko keilaa? Osaan. Tsekataan se sitten kohtapuoli, että miten Inkalta luonnistuu keilaaminen. Kello vierähtää niin äkkiä, että lähdetään tästä jatkaa nyt matkaa. Nyt on varmaan viimeinen heitto. Katsotaan mitä lähtee. No niin, nyt ollaan keilaamassa käyty ja sitten sen jälkeen käytiin vielä kaupoilla pyörähtää ja nyt tultiin tähän hotellihuoneeseen ja ollaan hetken aikaa ja sitten käydään syömässä. Käydään varmaan Amarillon puolella. Kävin hommaamassa Inkalle tämmöset joulupöksyt. Noni, päheet on. Oho, mä laitan tän YouTubeen. No tulis meil paljon tavaraa nytten mukaan tällä kertaa? No tällä kerralla meidän molempien tavarat on tässä. Mä oon yksi kassi. Ja mulla on mukana siis, en kerro, no tehdään legendaariset. Eli tätä löytyykään. Okei, alushousut. Joo. Sukat. Joo. Puhtaat sukat. Joo. Ja. Paita. Sukat, teepaita. No sit mulla on vähän meikkei. Piilolinssit ja hiusharja. Ja siinä on kaikki mitä sä tarvit yhdellä päivällä. Niin paitsi että mä unohdin hammasharja. Se piti ostaa kaupasta. Hammasharja unohtui. No ehkä me voidaan käydä vielä ostamassa. Ei oo muuta. Esitteleks mä sun? Täällä on... Tässä on Kenny-bokset. Ken käyttää tämmösiä boksereita. Tää on oota. Koko XS-sät. Mun mielestä ne on kyllä vähän isot sille. Ainakin tästä niinku etupuolelta. Sitten T-paita. Karkkiin. Hei, sä söit nää kaikki tuolta meidän duunipaikat. Hei, siitä on aikaisempaa video siis. Muistatte varmaan. Tää on joku tämmönen... Kamera, kamerajalka, joo. Siellä on vähän kamerahilppejä. Sitten on jotain voidetta. En tiedä mihin tarkoitukseen. Ja sitten löytyy jotain köyttä. Ja aika tylsä. Sun dödö. Kenen tää on? Sun. Mä käytän tämmöstä. Käytätä. Enhän. Lopeta nyt. Kenen tää on? Okei, toi ei mene mihinkään. Hajuvesi, sä voit niinku leikkaa ton sit. Joo. Ei muuta, kollarit. Aika tylsä, miss meidän saa... Me ollaan menossa syömään Amarillaan. Noilla pöksyy. Mä vaihan ne. Okei, vaihan. No niin, nyt lähdetään käymään syömässä ja palataan sitten safkan jälkeen, jos tossa illalla enää mitään ihmeempää videokuvattavaa on. No niin, nyt tultiin safkaamassa, nyt on vatsat täynnä ja nyt vaan kuuma kylky tosta valumaa. Eli toi tonne ja katotaas. Ui saatana. Aha, se tulikin suoraan tuolla.
se saa siitä nyt valuu ja sit vaan sinne. Täällä on vaan niinku 21,5 astetta. Tätä ei oikein saa säädetty, täällä on vähän kylmä. Täällä on kun kerran tarjoaa, niin täällä tota kylpyvaahtoa. En tiedä, kai se koko purkki sinne laitetaan. Kylpyjuotavat vielä. Ostettiin tuoksukynttiläkin, mut ei ostettu mitään millä se sytyttää. Joo, siinähän se päivä vierähti. Tiedättekö te se fiiliksen, kun peset auton, ajat 2 kilometriä niin kuin kuivaa keliä, tai no 2-3-4 kilometriä, mitä tuosta duunista tänne nyt oli, ja siellä sataa räntää. Ja heti kun tuosta parkkihallista ajaa ulos, niin auto on yhtä paskana, mitä se aikaisemmin oli.